Moro moro, se olisi Stande täällä ja pitkästä aikaa Foodraftin parissa. Meillä on jälleen tässä pieni twisti, eli tällä kertaa me ei saada ottaa ollenkaan, siis ollenkaan, LaLiga-pelaajia. Eli me ei saada ottaa ketään Messi, Ronaldo, Neymaria, ketään näistä, ei ketään LaLiga-pelaajaa. Ja idea on siinä, että Foodraftissa ehdottomasti paras liiga on LaLiga. Koska LaLigassa just on kaikki Messit, Ronaldot ja tämmöset. Joten tästä voi tulla kohtuu mielenkiintoista, että millainen joukkue sieltä sitten tulee. Mutta pidemmättä puhetta mennään katsoa, että mitäs pelaajia me oikein sitten saadaan. Okei, ja taktiikkavalikoimat on tällaiset. Se on 4-2-1-3-1, 3-4-2-1, 4-5-1, 4-4-1-1 ja 4-3-3 Defend. Ja mä voisin ottaa tän 4-3-3 Defend. No niin, ja sieltä tulee meidän kapteenit. Ja ainoa, joka sieltä on LaLigasta, on Messi. Ja täällä on nyt kyllä aika hyvät valikoimat. Täällä on muun muassa Staricia, Aubameyangia, Roycea ja Ibraa. Ja moni varmasti ottaisi Ibran. Mutta mä veikkaan, että Bundesliga voisi olla se toinen liiga, jota meidän kannattaisi lähteä koittamaan. Mä veikkaan, että Royce voisi mennä tonne vasempaan laitaan. Ja syy on siihen, koska mä en oikein pidä Ibrasta tässä Fivassa. Mä en osaa sillä oikein pelata. Joten otetaan Marco Royce. Sitten meidän kärki. Okei, sieltä tuli normi Aubameyang. Mun mielestä se voisi olla ihan hyvä tonne kärkeen, joten pistetään se sinne. Sitten meidän oikea laita. Okei, sieltä tulee Mkhitaryan, joten ehdottomasti se sinne. Meidän toinen CDM. Okei, ja yes, sieltä tulee Alaba. Joten se ehdottomasti sinne. Toki siellä olisi myös Alonso. Mutta kyllä Alaba siihen menee. Sitten meidän CM. Okei, nyt tuli loistavat valikoimat. Modric on ainoa LaLigasta. Täällä on kyllä nyt aivan huikeet valikoimat. Siis niinku täällä on Kante, Pogba, Marquinhos ja Fabregasta mä en kyllä aio ottaa, mutta Marquinhos, Pogba ja Kante. Tosi vaikea päättää, että minkä mä niistä otan. Mutta mä veikkaan, että mä ehkä otan tähän Marquinhos. Valitaan Marquinhos. Sitten toinen CDM. Nyt tuli kyllä aika huonot valikoimat, mutta otetaan tää Fernando, koska se on Serie A:sta ja se linkkaa Marquinhos'n kaa. Sitten meidän vasen laitapakki. Okei, sieltä tulee Bundesliigasta Team of the Season Smeltzer. Ja se on oikeastaan ainoa järkevä vaihtoehto, mikä me voidaan tästä oikeastaan ottaa, joten otetaan se. Sitten ensimmäinen toppari. Sieltä tulee kaksi LaLigasta Kodin ja San Jose, joita me ei siis voida ottaa. Otetaan Toprak. Sitten toinen toppari. Ja eiköhän me oteta täältä Bonucci. Sitten otetaan oikea laitapakki. Otetaan täältä D'Ambrosio. Meni lausuminen varmaan ihan päin mäntyä. Mutta joka tapauksessa otetaan se. Sitten meidän maalivahti. Okei, ja eiköhän me oteta Fährmann. Nyt mä otan nää vaihtopenkit, mutta mä en viitti niitä sen erikseen sitten näyttää. Mut kohta näette, mitä mä sieltä sain. Okei, ja lopulta saatiin rakennettua tämmönen skuadi. Ja mun mielestä tää näyttää aika mielenkiintoiselta ja mun mielestä aika hyvältä. Mä sain just sopivasti linkattu tähän Bundesliga ja Serie A:han. Ja mä oon siitä ihan tyytyväinen, että tässä on niinku tosi paljon, tää on niinku mielenkiintoisen näköinen skuadi. Ja tää väriyhdistelmä on niinku, tää on niinku hieno tässä. Ja kyllä tällä skuorilla jotain pitäisi saada aikaankin. Mutta eiköhän mennä kattoon, että miten me oikein täällä pärjätään. Ja tossa vielä näette, eli squad rating on 185. Eli ei lähelläkään kuitenkaan 190, mutta ei sitä oikein ilman LaLigaa voikka saada. Okei, ja sieltä löytyy meidän vastaaja. Hero to Hero on vastaajan nimi. Ja katsotaan, millainen skuori sieltä oikein tulee. Okei, ihan mielenkiintoinen näköinen. Rating 86, chemistry 88. Täällä on Serie A, tai Bundesligaa. Ja joo, eli täsmälleen samat liigat kuin mulla. Toki noi pelaajat oli vähän millä paikalla sattuu, mutta ei voi mitään, se skuori menikin tossa jo vähän aikaa sitten pois näkyvistä, mutta mennään katsoa, että miten pärjätään. Okei, siinä on heti! Vastustaja pistää tolppaan!
Okei, nyt kävi tosi lähellä heti siihen alkuun, mutta vastustaja ei kuitenkaan saanut vielä maalia. Onneksi. Okei, nyt meillä olisi paikka. Mihitarjan pistä sinne Auballe. Ei, epäonnistuu ihan täysin. Mut siinä on paikka. Auba ja Auba pistää 1-0. Kiitos Auba, kiitos ja kiitos. Vastustaja lahjoitti suoraan mulle. Oikein hyvä, 1-0. Loistavaa. Auba, nyt on Auba vireessä sieltä. Okei, nyt ois. Sinne vaan maalille, saadaan kulma. Siinä on paikka, vedä! Mihin vetää nyt? Okei, nyt sillä on paikka, tolpa pelastaa jälleen. Sieltä se vaan tulee, mutta ei tee. On käynyt kyllä todella lähellä vastustajan maali. Sieltä se tulee taas ja nyt se tekee. Mä en tiedä miten, kun se otti näköjään Ronaldo ja Messin taas vaihdosta. Eli nimenomaan tyypillinen Foodraft Squad, eli pistää vaan Messi Ronaldo, mikä on mun mielestä todella tylsää. Se on niin huono puoli tässä Foodraftissa, että aina Messi Ronaldolla. Ja se vaan niinku tuli sieltä. Nyt tullaan Mihitarjana loistavasti, mutta siellä oli sen verran lössiä tuolla boksissa, että ei saatu vetoa. Hei! Se on pilkun paikka, jes! Oli aivan päivänselvä pilkun paikka. Ja pilkku sitten myös tulee. Koulam rikkoo Listainerin. Törkeä rike. Törkeetä. Okei, ja eiköhän me Müllerillä tää hoideta. Tosta noi. Ja sinne menee. Müller pistää 2-1 varmasti pilkusta. Ja onneksi saatiin tää pilkku ja onneksi nyt sit pistiin 2-1, koska vastustaja se on selvää, että se vielä tulee sieltä. Mutta koitetaan vaan pitää puolustustiiviinä. Auba! Siinä on Auban paikka! Siitä! Come on! Siinä oli Müllerillä semmonen paikka. Siinä on Auba! Ei, toi maalivahti ottaa kaikki. Nyt pelattiin loistavasti toi tilanne. Jaha, sieltä tulee luovutus. Kyllä. Tuli kyllä ihan puskista. Vastaaja pelasi ihan hyvin. Tosi tiukka peli oli 2-1. Niukin naukin voitin näköjään, mutta sit vastaaja luovuttaa. Toki tossa lopussa mä otin kyllä hallintaa ja sain paljon paikkoja, että sinänsä en tiedä oliko mun mielestä ihan ansaittua sinänsä, että voitin. Mutta eiköhän me mennä toinen peli tästä sitten pelaamaan. Okei, elikkä mennään ihan tällä samalla kokoonpanolla. Aluksi oli alkukankeutta, mutta sit rupesi toimimaan tossa lopussa ja sit tulikin Rage Quit. Sieltä tulee vastustajan squadi ja siellä on tietysti jää Ronaldo ja Neymar. Sit siellä on kans Messi ja siellä on. Ja siis ihan perus La Liga squadi, ei mitään ihmeellistä. Mun mielestä näyttää aika tylsältä itse asiassa, tosi tämmöseltä. Niin perus. Ei niinku mitään erikoista. Siinä on nyt. Aika paljon lakailee nyt kyllä, mutta onneksi meni veto taivaan tuuliin. Aupaan läpi siitä. Vielä siitä. Ei, hyvä torjunta oli vastaajan maalivahdilta. Hei, nyt tää netti on kyllä. Okei, sinne menee. Mä pistän täysin netin piikkiin. Tää ei oo nyt ollut yhtään kiva pelata. Toni Kroos pistää 1-0. Tästä ei oo tullut yhtään mitään. Ei oo varmaan ihan sama juttu toki vastustajalla, mutta sitä pätkyjen, tää on jotain siis aivan hirveetä. Sitä pätkii ihan joka kohdassa. Siis ihan joka kohdassa. 1-0 pistää Toni Kroos. Okei, siinä on läpi. Loistava torjunta Buffonilta. Okei, siihen loppuu. Peli oli tosi tylsä 1-0. En syytä itteeni, syytä nettiä. Koska siis tää oli ihan sama molemmilla pelaajilla. Niinku ei tästä tullut mitään. Molemmat sai pari paikkaa. Netin takia ne paikat niinku ne meni ihan hukkaan. Ei tässä ollut mitään järkeä. Että niinku tää on ihan te tiedätte kyllä sen, jos netti teillä pätkii. Se on niin mahdotonta pelata. Mennään kattoo, mitä paketteja me sitten oikein sieltä saadaan. Okei, ja nyt katsotaan, mitä me sieltä saadaan. Sieltä tulee 2 normi cold pack ja sitten tulee 1 jumbo cold pack. Ja mennään kattoo, että mitä sieltä tulee. Ja avataan tästä eka cold pack.
ja jos skipataan vaan, sieltä ei tuu yhtään mitään. Sitten toinen callback. Okei, ja sieltä tulee Ruben. Sitten viimeisenä tää Jumbo callback. No niin, ja sieltä tulee Gomez. Okei, tässä oli sitten tää food draft. Ja toi yksi peli voitettiin, sitten toinen peli hävittiin. Netti tosi paljon lagas tossa toisessa pelissä. Ei ollut kauhean kiva kyllä sitä pelata. Ja food draft pakoista ei sitten oikeastaan mitään tullu. Mutta joo. Jos piditte videosta, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Jos ette pitänyt videosta, se on sitten voi voi. Benjamin's in my pocket. I traded my truth for some Robins, and he's playing Batman. Fatty's gonna.